Noin. Noin. Tässä saatte vähän makua siitä tai nähdä, että onko tämä kästi hyvä. Tämä on mielipide. Minun mielestäni tämä kästi on ihan ok. Saatan kuolla, koska tää ei oikein on omasta mielestäni mikään solo classia. Ja jos mä kuolen, niin se nyt ei saa oikeastaan ole mun vikani, koska mä en voi vaikuttaa tähän healingiin oikeastaan mitenkään. Mutta siis kyllä tällä niinku jotain pieni HP:sia ja pieni damage tässä voi tappaa. Mä tarvin healttia. Nyt mä alas spämmiä tätä yhtä skilliä. Mikähän tää Mark of Death? Nyt te näette, siinä näkyy damage over time 321. Joo, taisin kuolla. No sille ei voi mitään. Apua. Apuva. Apuva. Aa. Melkein kuoli. En sano, että tämä klassi on silti huono. Tämä klassi nyt. En nyt silti tiedä, että mihin tämä klassi sopii. Farmaamiseen tää nyt on sille 50% ehkä, koska nämä aika pienet damaget kuitenkin tällä PvP tää on ihan ok, mutta on kyllä tää tiimissä menee ihan hyvin, siis on tiimissä, niin kyllä tää on semmonen siihen ihan hyvä sitten. Mut sitten tässä välissä nyt mennään katsomaan vielä, että mistä tän klassin siis saa, eli sen saa joko tästä ostettua 2000 AC:lla, ja tässä on niitä lisää tavaroita. Ja sitten täältä merkisopista 30 tokenia. Mut niihin tarvitaan, täytyy nähdä hankkia tästä questista. Tää questi on membereille. Toisin sanoen, toi class ei ole memberi, mutta questi on. Ja mikä tästä tekee vaikein tästä questista, niin jaha, joo. Tässä on käynyt semmonen juttu, että yön aikana niin tän questivaatimukset oli erilaiset. Siinä oli unidentified 13 vaatimuksena täällä tän Diamond of Nulgatin sijasta. Eli toisin sanoen tämä questi on helpottunut nyt. Eli nyt, jos koskaan, niin on hyvä tilaisuus hankkia tämä klassi. Tämän klassin hankkiminen on nyt erittäin helppoa. Ja vaan sen takia, että jos sulla on Kraken Bamboozle ja sitten sä teet sitä Spin the Wheel of the Chance, mikä questi nyt olikaan, niin jos sä saat siitä Unidentified 13, niin sitten on hyvä juttu. Koska sen voit sitten vaihtaa kolmeen Diamond of Nulgatiin, ja se on hyvä diili. Mutta nyt kuitenkin, ei tästä klassista sen enempää, tämä video oli tässä, ja muistakaa hankkia tämä sitten tämä Legendary Archfiend klassi, koska nyt se on helpottunut tämä questi. Tämä oli eilen oikeasti vaikeampi. Unidentified 13 hankkiminen ei ole kauhean vaikea, ehkä mikään supervaikeeta, mutta kyllä sen aikaan saattaa sitten. Tää on nyt helpottunut selvästi tää questi, koska tässä on Diamond of Nulgat vaatimuksena. Eli suosittelen hankkimaan tän klassin ihan tällä, jos olet memberi, niin suosittelen hankkimaan tämän kautta. Niin minä sen tekisin. Uskokaa pois. Mutta hei, tää video oli sitten tässä, ja seuraavaksi näettekin vähän sitten Dragon Fable-videoa. Ja joo. Morjes. Morjesta! Tässä on sitten tämmönen lyhyt video tästä Dragon Fablesta. Eli mä sain tässä nyt eilen tai vähän aikaa sitten kuitenkin Doom Knight Classin. Tai oikeastaan tässä tilanteessa Armorin, ja sehän on siis tämmönen. Mä ajattelin esitellä näitä iskuja vähän.
Ja tämän kyllä armorin saa sitten, kun, ja tämä on siis Rakonamuletin omistajille, niin tämän saa sitten, kun sulla on 4 vuotta, anteeksi vittu, tarkoitin 2 vuotta Rakonamuletti, mutta sun täytyy ostaa 4 kertaa toi armor packi sitten, että sä saat tämän Doom Knight armona tossa. Tää on siis erittäin hyvä klassi. Armori, no ja sama klassi, tää kuitenkin on. Hyvät iskut, mä selitän näistä iskuista ihan vähän ja sitten tässä PvP:n aikana. Mennään nyt hakkaamaan jotain vähän. Tässä on, voi näyttää helposti näitä. Tää tekee paljon damagea. Se näytti, se on Darkness 5, eli se, on, se vastustaa ton verran tollain niinku. Ensimmäinen isku, 2 tehokkaista iskua tohon ja tohon. Kivat damaget, siltä loppu heti mana. Ilkeitä, tästä saa ottaa viholliselta healttia. Kivat damaget, steals 406 HP. Multistrike tästä stunnaa vihollisen. Ja no se kuolee nyt, mä en normaalia antaakin tiesi. Ja siitä sitten otetaan seuraava, olipas helppo. Olipas helppo, todella helppo. Sitten seuraavat iskut, tää tekee 5 kertaa damagea viholliseen, sitten tekee doti viholliseen. Tehokas, ai. No, onpas helppo. Helppoina kaikki tällä. Ai ai, teki nollaa. No sitten on 2 hitsi, decreases stun resist. Laskee, tekee 2 iskua ja laskee stun resistiä. Tää vihollinen on kuollut. Voi voi, se kuoli noin helposti. No seuraava sitten. Katsotaas mitä. Tää PvP ei oo kauhean, tää ei oo kauhean realistinen, mutta tässä voi, PvP:ssä voi testata kuinka hyvä joku mikäkin armori tai klassi on. Sitten tämän pitäisi antaa healthia joku tietty verkai. No se ei antanut nyt mitään, koska vihollinen ei hyökännyt muuhun. No nyt mä sain 139. Koska se antoi sen healthin, mitä vihollinen ei tehnyt muuhun. Ja tää se taas tekee vihollisen damagen takaisin. Ei oo mitään mahdollisuutta. Ai ai. Se teki 2 kertaa sen damagen vihollisen, mikä se oli tehnyt muuhun. Ai ai. Ei todella hyvä. Tää taas antaa kaikki putionit ja resettaa noin cooldownit, mutta antaa 5 kierrosta elinaikaa vain ja sen jälkeen mä kuolen. Ja tää taas laskee, nostaa vihollisen darkness weaknessia. Tää tekee viholliseen paljon damagea, jos on undead. Ja tää taas laskee mana coastia, eli katkaisee mana jutut. Joo, mana jutut. No sitten katsotaan vielä nopeasti tosta, että joo. Aika hidas tätä. No niin, tapetassa oli sitten massiivinen isku, tää tekee paljon damagea. Ai, se kuoli. No niin, katsotaas vielä sitten, miten käy. Oho, lataapas hitaasti nyt. Noin, tää tekee paljon damagea, mutta mä en näytä sitä tässä videossa nytte. Tää on tämmönen ihan tyhmä isku, tää unlockkaa tämän ja laittaa tän cooldowniksi 5. No niin, sitten tehdään Darkness Weakness tohon ja toi kuolee alta aika yksikö. Tän pitäisi kuolla melkeinpä yhdestä iskusta ehkä. Katsotaan. Joo, se voi kuolla ehkä siitä. Se siitä sitten. One hit kill. Moro. No tää video oli tässä. Morjes.